Moi, Henri Puutarha 49 tässä. Terve! Kesäkeittiöprojekti etenee ja tässä toisessa osassa puhutaan vähän ja kerron teille vähän rakennusluvasta ja lupaprosessista ja sitten siitä annan vähän esimakua, että millaista kesäkeittiötä me sinne meidän kesäpaikalle ollaan suunnittelemassa ja tekemässä. Ylipäätänsä kun lähtee rakennuksia tai rakennelmia omalle tontille väsäämään, niin kannattaa selvittää sieltä omasta kunnasta, että minkälaisia rakennuslupia tarvitaan vai tarvitaanko ollenkaan. Meidänkin tapauksessa kesäkeittiö on itse asiassa rakennelma verrattuna, sitä voidaan verrata vaikkapa kioskiin tai johonkin muuhun vastaavaan rakennelmaan rakennelman maksimikoko saa olla 24 siellä meidän kesäpaikan kunnassa. Monessa kunnassa niin rakennelmaa, jota voi tehdä, niin saattaa olla rajattu, että se on paljon pienempi ja voi olla jopa niinkin, että tietyn kokoiset rakennukset niin ei tarvitse ollenkaan rakennuslupia tai toimenpideilmoituksia tai toimenpidelupia. Yleensä tämän tyyppiset kevyet rakennelmat ja rakennukset niin menee toimenpideilmoituksella tai toimenpideluvalla, niin tässäkin tapauksessa tulee käymään. Sen verran olen selvittänyt. Todellakin toisissa kunnissa nämä sitten poikkeaa nämä ilmoitus- tai lupamenettelyt. Ja tiedän, että joissakin niin kuin alle 10 neliön kokoisia rakennelmia voi tehdä ihan ilman mitään lupiakaan. Siitä kannattaa aina lähteä, että selvittää kannattaa, ettei tule sitten yllätyksiä matkan varrella. Meidän kesäkeittiöprojektissa päästään sitten lupia hakemaan ja täyttämään. Tyypillisesti tarvitaan varmastikin karttaa vähän siihen lupahakemukseen, että mihin kohtaa sitä tonttia se rakennelma tulee. Alkutalvi tai keskitalvi ollaan mietitty, että minkälaista rakennelmaa, kesäkeittiötä sinne haluttaisiin ja ollaan erilaisia ideoita poimittu sieltä sun täältä ja niiden pohjalta sitten mietitty sitä kokoa sille rakennelmalle, päädytty erilaisiin vaihtoehtoihin ja niitä mä oon sitten välillä vähän piirrellytkin erilaisia. Kohta voidaan katsoa, että mitä olen niin kuin aluksi ajatellut. Aika pitkällehän tämän kesäkeittiön mittasuhteita väkisinkin rajoittaa tai antaa se, että minkä kokoista tavaraa me tuolta ollaan pystytty haalimaan. Esimerkiksi julkisivu tälle rakennelmalle niin on mennyt ainakin 2 tai 3 kertaa uusiksi. Johtuen siitä, että vasta nyt kun ikkunat on oikeasti tontilla, niin tiedetään, että minkä kokoisia ne on ja miten ne sitten jaottuu ja mukautuu siihen rakennukseen. Ja toisaalta miten se rakennelma, kesäkeittiö sitten niin kuin mittasuhteiltaan muovautuu. Me ollaan lähdetty kyllä aika tavalla tiukasti kierrätyslinjalla tässä kesäkeittiössä, eli vanhoja ikkunoita on koottu, kuten ekasta jaksosta ehkä muistattekin. Ja sitten me tullaan kierrättämään kattorakenteisiin vanhoja kattopeltejä, joita on tontilla erään toisen rakennelman purkamisen jälkeen jäänyt. Niitä ei suinkaan hävitetty, vaan ajateltiin, että niitä voisi kierrättää ja ne tullaan käyttämään tässä. Meidän miljöö siellä kesäpaikalla, niin sehän on hyvin vanha miljöö. Siellä on 1910 valmistunut hirsirunkoinen
torppa, jonka pihapiiriin tämä meidän kesäkeittiö sitten tulee. Ja haluttiin vähän hieman rikkoa sitä muotokieltä, joka siellä tontilla muuten vallitsee, niin päädyttiin siihen, että tästä kesäkeittiöstä tehdään pulpettikattoinen. Pulpettikatto on tietysti mukava myöskin tehdä, että se ehkä siinä on ollut sitten taka-ajatuksena, että päästään niin kuin tekemään sellainen eri muotokieltä oleva rakennelma. Sen lisäksi, että me kierrätetään ikkunoita ja kattoa, niin ollaan haalittu myös sinne sisälle, kun tulee grilliä ja paistolevyä, niin ollaan sitten haalittu myös tämmöisiä palolevyjä, joita voidaan käyttää suojaamaan niitä lattioita tai seiniä tai kattoa. Niin niitä sattumoisin löytyi tästä ihan omasta kotikunnasta torin kautta. Ja tullaan kierrättämään myös vanha liesikamiina sinne sisäpuolelle, sinne kesäkeittiöön ja aiemmin käytössä ollut grilli. Mitäköhän muuta me tullaan kierrättämään. Varmasti huonekaluja sinne sisäpuolelle. Ulos tulee ulkovuoraus ja se ulkonäkö tulee olemaan aika pitkälle lasia. Niistä ikkunoista tulee se lasi ja hieman tarvitaan sitten tietysti runkoon vähän paksumpaa patikkaa ja seinään pikkasen lautaa. Mutta itse asiassa niitäkin on edellisistä projekteista jäänyt, että nekin tässä sitten tullaan hyödyntämään. Kesäkeittiö alkaa vasta hahmottua tänne paperille, mutta jos me käytäisiin katsomassa kuitenkin ulkona, että mihin kohtaan se sinne tontille sijoittuu tämä meidän kesäkeittiö, niin siitä saatte sitten vähän ideaa. Sormet kyllä syyhyy. Voi, kun lumet lähtis ja pääsis perustuksia laittamaan paikoilleen. Ja sitä ennen tietysti niin nämä piirustukset ja kartat ja lupa-asiat pitää laittaa kuntoon, eli toimenpidelupa kunnalle sisään. Kesäkeittiö. Se pitäisi tähän johonkin rakentaa. Ja ollaan päädytty, että tänne kesäpaikan sisäpihalle se tulee, missä meillä oli aikanaan semmonen katos tällä paikalla. Nyt kun me tehdään kesäkeittiötä tähän ja me ollaan rantakaava-alueella, niin meidän pitää huolehtia siitä, että se kesäkeittiö ei tule lähemmäs kuin 5 metriä tuohon naapurin rajaan nähden. Ja tästä on yli 5, lähes 6 metriä siihen rajalle. Kesäkeittiö osapuilleen suurin piirtein niin asettuu sitten tälle linjalle näin ja tästä näin. Kiva, täällä hangessa on tarpoa ja sitten tähän tulee suurin piirtein se etureuna eli julkisivu tuohon meidän taloon päin. Ihan ensivaiheessa mä hahmottelin ilman, että mä tiesin minkälaisia ikkunoita mulla on muuta kuin lehti-ilmoitusten perusteella, niin hahmottelin sitä etusivua tälleen, että tulee ovi tuohon ja sitten kolme tällaista ikkunaparia, niin oven molemmille puolille, toiselle puolelle 1 ja toiselle puolelle 2 ikkunaparia. Mutta tässähän kävikin tietysti sitten vähän eri tavalla, että näitä ikkunoita tulikin enemmän ja nämä olikin vähän eri mittaisia, niin nyt itse asiassa piirrän seuraavaksi kuvan, jossa näitä ikkunoita on 2 päällekkäin aina, eli 3 ikkunaparia rinnakkain ja ovi tuleekin itse asiassa tänne päätyyn. 5,4 metriä leveä ja 2,7 metriä korkea tästä tulee ja nyt tietysti kun miettii, niin kun nämä ikkunat alkaa täältä alhaalta ja niitä on 2 päällekkäin, niin tämä on käytännössä katsoen täysin ikkunaa ja lasia tämä koko niin kuin julkisivu ja ovi tulee tänne päätyyn tästä, kun tulee sitten kulku sisään. Sivulta päinhän tämä tulee sitten näyttämään suurin piirtein tältä. Eli korkeus on se 2,7 metriä, tässä lukee vielä 2,6 metriä, mutta 10 senttiä tuli niistä ikkunoista sitten lisää ja tää takaa se on sitten 2,2 tai 2,3 metriä ja tämä suorakaiteen
lyhyempi sivu on 3,3 metriä ja tosissaan 3,3 kertaa 5,4. Tuleeko siitä sitten noin 18 neliötä pinta-alaa, eli jäädään reppasti alle sen 20. En malttanut sitten olla hahmottelematta niitä Jugend-ikkunoita, jotka hommattiin, niin tänne päätyy. Niin tolla tavalla mä niitä siihen sitten ajattelin laittaa. Molempiin päätyihin tulee tommoset Jugend-ikkunat, josta sitten näkee koko kesäkeittiön läpi. Ja itse asiassa tänne kulmaan, jos tää olisi nyt toi kulma, niin tänne sitten tuodaan savupiippu ulos. Tänne tulee sitten se grilli, keittolevyt tonne sisäpuolelle. Ruokapöytä ja jotain tasoja. En vielä tiedä, kunhan nyt saadaan runko pystyyn ensin ja ikkunat paikalleen, niin sitten tiedetään enemmän. Mutta tää on tosi kiva vaihe, tää suunnitteluvaihe. Ja kannattaa oikeasti hakea niitä ideoita netistä. Netti pursuaa erilaisia kuvia. Pinterestistä löytää paljon kuvia erilaisista toteutuksista. Loppujen lopuksi tämmöinen rakennelmahan voisi olla ihan minkä mallinen vaan, kuinka paljon jaksaa käyttää aikaa sitten rungon tekemiseen ja mittaamiseen. Ja materiaaleja kannattaa kyllä haalia sieltä sun täältä ja ne sitten sanelee loppujen lopuksi aika paljon sen rakennuksen koosta. Odotan innolla, että nämä hanget sulais ja pääsis tekemään perustukset ja sitten aloittaa sen kesäkeittiön ylösrakennus. Mielenkiintoista. Voi kun kevät tulisi jo pian. Moikka! Tilaa kanava, seuraa meitä ja kesäkeittiöprojektia ja kaikkia meidän ihmeellisiä puutarhaprojektejakin.